halfway down the stairs before telling me he's only got one shoe on. Liam, unless it's a trick question. Man, silly darling, not gonna say no to that. Nice one. I was joking, Gary. Fancy a nice long soak in the bath, actually. Well, let's go and run you a bath, then. I can stick the TV on in the bedroom. Oh, good idea. He's out like a light, bless him. Yeah. Harry, who do you think? Sorry. I think I'd have taken in lodgers and not told you. Who's that? Imran. Are you all right? Not really. Someone... Our estate agent didn't waste much time. Yeah, no. It went up not long after you left, and then Arthur came back for his football kit and saw it. Oh. He was really upset. I told him, you know, we'd find a way to stay, but... Hey. You okay, love? Yeah, I'm over it. No, you're not. And neither is Charity. She needs you to help her build that place back up. Not my circus. Not my dancing poodles. Look, would you just go and tell her that you've changed your mind about being the new bar manager? What, and have her tell me to stuff it? No, thanks. Just... Don't cut your nose off to spite your face. Does that thing ever stop? I swear it went off 50 times in the night. Hit it through the ceiling, hardly slept. Yeah, what could be that urgent? Everything. Do you even have mates? I bet you slide into your own DM. Right! Enough! I'm sorry. Look, I'm going to clear it up. It won't stay. And what about last night's dishes? You allergic to washing up liquid and all? I'll do it before I go out. It's one thing to make yourself at home and another... Look, I'm sorry. I'm on it. And I thought you were looking for a job. Yes, I'm working on it. But you're not even dressed. Yeah, because Martin's still in the shower. Does he not know we're on a water meter? Sharon, you need to calm down. Huh? Women your age getting stressed out. You'll give yourself heart problems. What Jada is trying to say is the move and everything has been a lot. You should treat yourself a bit of shopping or something. Yeah, well, get a mate to do your hair. You could do with... Pampering. Great idea. Oh, I want to be late. Oh, put down the washing up! See you in a bit. Oh. Do you know, a trip to the salon might not be a bad idea. Hmm. Why don't you meet me there? Oh, you want me to come with you? Yeah. And in the meantime, you can clean this place up. Hmm? So, you're moving tomorrow? Yeah. You'll have to share with Alyssa, of course, but you'll have your own room. Yeah. I heard about the pram, you sweet? Yeah, we're fine. Sharon was there. Me and Alyssa are going to be moving into the new house with Sharon and Martin. Nyt mut arvaa. Janne. Miksi sitä? Se kävi eilen mun luona. Mitäs se halus? Palata takas yhteen. Se oli tosi huomaavainen ja huolissaan musta. Ihan erilainen kuin ennen. Vaikea uskoa. Ehkä se on vihdoin oppinut ajattelemaan muitakin kuin vaan itteensä. Se on paljon ladannut mulle pari leffaa.
No oho, sit se on ihan tosissaan. Sun juonesta tehdä se mustasukkaiseksi tästä toimii. Eiks nää läksyt ole tässä? Aiotko palata Jannenkaan yhteen? No en mä oon varma. Larikin on ollut kyllä tosi kiva. No, no ei ainakaan mulle. Näissäkin on kyllä hyviä puolia. Se ei ainakaan heittele mun tavaroit pitkin pihoja. No mä puhun Larille, että lopettaa sellaisen. Mä kyllä kaivannut Janneen. Ja niin sekin kuulemma mua. Eihän tossa ole sit mitään epäselvää. Niin ei kai. Can you just go? You just totally humiliated me there in front of Charles and Nicola. All I said is I'd call you. Letting them know that I'd stayed over, though. Well, so what? It's none of their business. Well, I might want it to keep it quiet. Why, you, you ashamed of me. Don't make fun of me. Of herself. Well, so were you when you invented that sweet kebab. I mean, you were right, does it? It's four. I know, you don't want four kids with me. You didn't even want one, you know that really. Look, I told you I wanted this baby. Chez, you're kidding yourself. I'm not, and if it's babies, then... OMG. Babies, as in more than one? Gizmo, is it twins? Hey, if it's a boy and a girl, you can literally call them Paul and Gemma. Or two girls, Paula and Gemma. Oh, that's clever, that. Yeah, I know. It's not twins. But you said... Yeah. Most of. That scanner woman shouldn't look very bright to me. Nah, they've got it well wrong. Look, you're stressing, right? But have you not thought? With four, you've got, like, a whole band ready to go, like Double Oasis. Or Abba. Oh, will you all just shut up? Yeah, the doctor's here. She'll tell you. I'm not having four babies, am I? The scan shows four placentas, four amniotic sacs, and yes, four fetuses. Belt in! Well, you see, just think, Jem. You'll not have to do this again. Pop these four out and you're set for life. That may not be entirely true. I'm not having any more after this. What I'm saying is multiple births can be difficult. Oh, right. I have been vomiting 100 times a day, you know. I'll take care of her. I don't need wrapping in cotton wool. I'm afraid it's a bit more complicated than just taking it easy. How do you mean? With multiple pregnancies, there is a risk of miscarriage, stillbirth, premature labour. How do we stop that from happening? Well, miscarriages aren't caused by anything you have or haven't done, and with four, the risk is relatively high. So we would offer selective reduction. What's that when it's at home? We could reduce the number... She means we don't have to have all of them. So you take some of them out? The procedure would effectively remove some of the fetuses, yes. How does that feel? Better. It's just my ankle. Yeah. Your dancing days may be behind you for now. That bed's definitely the best place for you. Oh, could you pass me my phone, please? No. No, no, no. She's got me called her that. Because her answer to everything was no. I mean, who even does that? Leaving me like a dog in kennels? I think they thought it would be good for you.
She refused to let me watch telly for the whole 2 weeks. Daddy wanted you to read more. And how you loved it. You know what the magic number is? What? The number that separates you out from the hit and runs, the robberies gone wrong, the crimes of passion, blah, blah, blah. 3. That's what it takes before you're properly recognised. And I'm there. Okay, I want you to stop. I will eventually, I suppose. I mean this. It's perverse, even by your standards. Then that makes 2 of us. Well, come on then. What are you waiting for? You're my sister. I need to get it right. Nah. That's not it. Maybe you thought you could at first. But you can't do it, can you? You can't kill me. Don't you ever presume to know what I can and can't do. I can do anything I want. Don't you see that yet? I'm unstoppable. If Dad could see us now, eh? For once, maybe he'd see you don't have all the answers. But don't worry. We'll figure it out. After all, we're in this together now. That is the best night's sleep I've had in ages. Yeah, I know. I mean, define a fling. Went fast. And time flies when you're having fun. Did you ever meet her parents? I can't remember. You know, if she was having a shower, she'd leave the bathroom door open. Can we just try and enjoy ourselves? Oh, can we just forget it? Forget this? I've spent 200 quid on this. I mean, this might be a special night. I thought we were going to have a bit, you know. Right, come on, let's just go and get this massage done. Tap your roof. Once for yes, twice for no. There comes a time when everyone will know the name of champion, the Wonder Horse. Oh, what's that, Tiny? Tim's fallen down a mine shaft. You're not funny. Neither of you. Right, I'm going off to work. And I'll move my stuff out the bedroom tonight. Why? Well, so you can move Tiny in. Yeah, you're right. I do love that horse more than I love you. Hey. She got rid of that horse because she thought you were taking on too much. So grow up. Another year. Did you get the cayenne sorted? Ties on it. He said he didn't mind going late. I've been for the pint. Well, you deserve it. Well, there was a time we would have knocked off at lunchtime and gone right through. Were you busy? I was a bit harsh before. No, you were right. I've spoken to Kelly. And? Truth. That's music to my ears. I am absolutely worn out, Kev. Yeah, you and me both. I'll get some tea on when I've had a shower. Is our Jack back? Yeah, he's in his room. Brandon's mum said that they've both eaten the body weight, though. Well, we could have a takeaway. Yeah, I'm not hungry. Thank you.
working on it. Дворах, і ми вичоловічі свій погляд. Просто скажете нам, що ви думаєте з цього приводу. А каблу вони що? Вони, колись мода взагалі на них там. Я вважаю, що ніколи не мала. Пройде, я надіюсь. Пройде, я не знаю. Курі. Скільки років? 15 років. Ох. 15 років курив. 15 років. Як ти? Dead again. You're getting better though. No thanks to you. Backseat robot driver. Hey, I'm helping. I think you're shouting. I think I'd still be alive if I could. Scoffing this the whole time. No wonder you wanted me to have a turn. You said you'd have enough, yeah. I touched it now. Everything. If I'd have told Robert quicker about you smoking stuff, then maybe you could have got your help quicker and then... Whoa. Where did that come from? I'm not going anywhere, you know, Liv. This is not like I was trying to top myself or anything. You can turn that off. Are you joking? We'll get. Siis mitä ihmettä sä täällä teet? Tai siis, miten sä oot edes päässyt tänne? Hei, eikö sulla ole mitään sanottavaa? Ootas nyt. Tilaa. No, olis kiva töissä. No, kivempaa mun tässä. Mä oon muuten miettinyt sitä meidän kihlausmatkaa. Haluatko kuulla mun suunnitelmat? No, annettu. Hei, mehän pitäis katsoa vielä tänään yhdet paperit läpi, että voidaan lähettää. Ei, mä en jaksa katsoa mitään työasioita nyt. Voisit sä keittää kahvia? No, mutta mähän teen ruoan, niin ehkä joku muu voisi keittää kahvia. Sampo, hoidatko nämä tiskit? Sitä ihan jumissa. Ota tosta. Ai, tosta. Nyt vaan rentoudu. Tää on ihan liian epäreilua. Just kun vaarissa on tullut normaali ihminen, niin sit mummi sekoa. Elämä ei oo aina reilu. Mä tonne saan. Kiitti. Missä Vaari on nyt? Mä oon lukenut tätä samaa kappaletta uudestaan. No ainakin sä sisäistät sen sit tosi hyvin. Päinvastoin. Mun aivot on jumissa. Pidettäisikö vaikka tauko? Mentäis Moseen lounalle? No, se olisi tosi kiva. En mä voi. Moi. Mitä meni töissä? Ihan perus. Kerro nyt jotain. No. Se nyt on ihan tavallinen tylsä varastotyö. Ei se tapahdu mitään ihmeellistä. No, onko sun työkaverit kivoi? Joo kai. Nyt hirveästi tunnen niitä. No, mitäs sun päivä on mennyt? No, mä kävin Benjaminin ja Severin kanssa terassilla.
kiva. Miksi Nella ei tullut? Miksi et sä haluaisit me oltais samassa työpaikassa? No, ehkä meidän ei kuitenkaan kannattaisi viettää ihan kaikkea aikaa yhdessä. Enhän mä nyt siellä kukaan sun hihassa olis kiinni. No, mä nimenomaan toivoisin, että sä olisit musta kiinni. Pelkäät sä, että mä nolaan sut tai jotain? Enna. Ehkä mä vaan pelkään, että sä kyllästyt mun. Eihän meidän tarvitsisi olla samoissa vuoroissa. No sitä mä en koskaan näkisi sua. Etitän sulle joku ihan muu työ. Ja mielellään joku paljon kivempi kuin toi mun. Okei. Okay. Ehkä sä oot oikeassa. Ehkä vaan parempi, että meillä on kummaakin vähän jotain omia juttuja. Mä käyn tekemään vielä jotain iltapalaa. Onko sulle parempi olla? Haloo? Häh? Joo, on. Eikö ne kaksi ääliä kuittailu sulle jotain Moosessa? Ei. Enkä mä nyt muutenkaan välitä niiden mielipiteistä. No, se olisi paisu sen takia, kun mä ehdotin sitä yhteen muuttamista. Se oli ihana ehdotus. Mut sä oot just muuttanut aikaa omaan kotiin, niin eikö sun pitäis nauttia tästä eka itseksessä? No kun mä en kestä, että sä joudut asua siellä ankeessa asuntolassa. No, se on mun koti. Ja kyllä mäkin vähän tarviin omaa rauhaa. Kyllä mä tajun. Mut kai me nyt joku päivä muutetaan yhteen. Mä tykkään susta ihan sikana ja mä haluaisin herää joka aamu sun kainalasta. Ai niin, popparit. Moi. Sori, kun kesti. Jäin suusteni kiinni Benjaminin ja Severin kanssa. Ah. Mites ne? Yhtä autoja kuin aina. Tuottaa. Mä voisin tehdä yhden koulujutun. Ihme hikari. Haluatko katsoa vielä jotain vai mennäänkö nukkuun? Mennään nukkuun. Okei. Okay. Mä menen pesemään mun hampaat. Mä katson vielä sähköpostin. Joo. Siis mitä sä oot mennyt tekemään? Miten niin? Siis kerroitko sä kaiken poliisille? No en kertonut. No mikä viesti se sitten oli, että mä juttelen Mikin kanssa? Mä halusin vaan tehdä sille selväksi, että meillä ei ole mitään tekemistä Motin kotoamisen kanssa. Siis sä aiheutat vaan lisää epäilystä tuolla sun jankkaamisella. Eikö meidän pitänyt pitää matalaa profiilia? Miki sanoi, että se on epäillyt meitä missään vaiheessa yhtään mistään. No, mitäs se kuoppa ei ollutkaan tarpeeksi hyvä? Jos vaikka joku eläin haistaa sieltä tonkin sen sieltä ylös. Me haudattiin se äijä riittävän syvälle. Mikään eläin ei kaiva sellaista kuoppaa. Ei me voida tietää. Onko se hommannut se veden kestävän ripsiväri? Nella osti. Ei tarvi pelätä, että muutun pandakarhuksi alttarilla. No onneksi nekin on söpöjä. Mieti, että huomenna melkein tähän aikaan mulla on aviopari. Alkaako hirvittää? No miksi alkais? Mä saan viettää loppuelämän just sen naisen kanssa, jonka mä haluan. Totta. Sitten olisi enää vaan se papin tapaaminen. Ja pitäisikö meidän vähän harjoitella tuota häyötä ennen sitä? Tekis meni sanoa joo. Mut ehkä me jätetään jotain huomisellekin. No et sä voi vaan tolleen kiusaa ja sit jättää roikkuu. Tuut nyt panta ennen kuin me myöhästytään. No mä voisin kyllä soittaa vielä sinne maistraatti, jos sieltä mitenkään irtois huomiseksi aikaa. No mut me haluttiin nimenomaan kirkkohäät. Se kirkko oli täydellinen. Miten mä oon tajunnut tarkistaa, että vihitääks siellä naispareja? No ei se oo sun... Siis ihan hirveetä. Mä vieläkin painoin sen sit tyypistä. Kai sä oot kertonut tästä poliisille. En mä voi. Mä saisin itekin syyttää, koska mä huomasin sen ja vein sen rahat. Ja tää asia menis kuitenkin oikeuteen. Ja ties mikä tuomio sieltä tulis.
Ja mä kävin kyllä puhumassa Mikillä, mutta siinä nyt ei ollut mitään muuta hyötyä kuin se, että Matti tuli tänne uhkailemaan. Kävikö se täällä? Tässä asunnossa? No ei, kun se tuli tänne saunan pukkariin, kun mä olin siellä. No se ei ainakaan kadu sen tekoja. No ei niin. Ja siksi tällä asialla on tehtävä jotain. Ja nyt sillä on ilmeisesti joku uusi nainen piiritettävänä. Meidän pitää varoittaa sitä. Onko sä jo Facebookissa? On joo. Venä. Tässä lukee, että se on parisuhteessa. Se tuli ihan vähän aikaa sitten avioeroa, mutta nyt sillä on näköjään joku uusi. Meidän pitää selvittää, kuka se on, ennen kuin sille tapahtuu mitään. Siis mä en voi uskoa, että se on saanut pokattua jonkun. Mä voin. Tuollaiset ihmiset on ihan tosi hyviä valehtelemaan ja manipuloimaan. Ja sä Alex käy sitä naista. Se pysyisi kaukana Matista, jos se tietäisi, millainen pervo se on. Mietittekö te samaa kuin mä? Sitä naista pitää varoittaa. Missä olit? Mä kävin varaa pyykkivuoron. Niin sitten mä joutuin sohvalle katsoa pupuvideoita. Sikka. No mitä sä katot? Tätä norjalaista. Taas. No se rauhoittaa, kun katsoo jotain, minkä on jo nähnyt. No? Onks ne pussannut jo? Eli parhaat palat vielä tulossa. Oletko se nyt ihan varma tästä? Vähän matkaa tästä huomiselle. Kiitti. Kiitti, kun ootte pitänyt musta huolta. Sinun on kaikki valehdellut mulle ties kuinka kauan päin naamaa. Aaro, Jutta ja äiti. Kuvittele. Ja kaikista maailman ihmisistä just Miran takia. Eli mä sit oikeesti näin Miran silloin kerran ostoksilla. Ja se hiippaili ja se rapus oli varmaan kanssa. Oisinpa mä silloin jo tunnistanut sen. Mitäköhän se nyt aikoo, kun se jää kiinni? No niin, tässä olisi vähän iltapalaa. Tää on jo ihan liikaa. Syöt sen, minkä jaksat ja nautit olostas. Sä näytit tuolla rapussa vähän sellaiselta, että kukaan ei saisi nähdä, että sä oot täällä. Oliks hyvää omenapiirakkaa? Ihan super. Koska sä oot viimeksi kattonut sarjaa rauhassa? No, on kyllä jäänyt pari jaksoa väliin. Sä saat kyllä juonesta kiinni. Sun taitaa olla vähän vaikeeta luottaa ihmisiin. Te kaksi ilmeisesti tunnette toisenne. Kyllä vaan. Tämä koditon, jota sä olet auttanut, on Violan entinen tyttöystävä. Oletko sä Mira? Mä en todellakaan tiennyt. Eihän me olla koskaan tavattu. Mä oon kyllä kuullut susta. Varmaan pelkkää hyvää. Mä en ymmärrä Miraa yhtään. Mitä sillä voi olla mukaan vauvakuume? Mäkään en ois kyllä ikinä uskonut. Tai no, ehkä se johtuu siitä, kun sillä ei ole ikinä ollut omaa perhettä. Niin nyt se sit haluu sellaisen. Outo, että täällä on näin hiljasta. No jep. Mut toisaalta on kiva, että saada olla rauhassa. Niinpä.
Pitäisikö vaikka tehdä jotain törkeä hyvää ruokaa ja pitää joku leffamaratoni? Olisi ihana vaan käpertyä sun kainaloa ja nauttia siitä, että me saadaan kerran kello 2. Olisiko vähän myöhemmin?